Katsotaan, saanko mä pyydystettyä kissan tänne. Moikka, Amanda. Noniin, suora. Veto alakautta. Suora. Alas. Suora. Veto alakautta. Suora. Alas. Ja sitten vaihdetaan takaisin siihen ensimmäiseen vaihtoehtoon. Eli suora. Veto sivulta. Suorista. Ja alas. No sori, että mä silitän sua koko ajan. Suora, veto sivulta, suora ja alas. Vielä vaan. Suora, veto sivulta, suora ja alas. Eli suora, veto sivulta, suora ja alas. Suora, veto sivulta, suora ja alas. Suora, veto sivulta, suora. Ja alas, suora, veto sivulta, suora ja alas. Hyvä. Sit voit tuoda, mulla on kokoelma täällä. Sit voit tuoda kädet pitkälle eteen, viedä otsaa kohti patjaa, venyttää käsivarsia ja yläselkää. No terve. Tässä on Amanda ja sitten tässä on Jere. Lähdetään pyöristämään selkää, eli konttausasento takaisin ja sitten kissan selän köyristykset ja pyöristykset. Eli se konttausasento, katse napaan, pyöreä selkä, katse eteen notkista. Katse napaan, katse eteen notkista. Katse napaan, katse eteen notkista, katse napaan, vielä vaan jatko ja notkista, napaan. Ja sitten otetaan hengityksen tahtisesti. Otetaan nyt niin päin, että hengitä sisään aina kun pyöristät. Puhalla ulos aina, kun suoristat ja notkistat. Sisään hengityksellä pyöristys. Ulos puhalluksella notkistus. Sisään hengityksellä pyöristys. Ulos puhalluksella notkistus. Ja tee omaan tahtiin. Vielä vaan jatkat. Sisään hengityksellä pyöristys, ulos puhalluksella notkistus. Sisään hengitys, ulos puhallus. Ja sit voit jäädä sinne pyöreälle selälle ja vähän työntää sieltä painoa toista jalkaa kohti ja kääntää selkää mukana, venyttää kylkeä ja sit vaihtaa toisen jalan puolelle. Ja vaihtaa sieltä muutamaan kertaan. Ja palauta takaisin keskellä ja sit voit nousta sieltä hetkeksi pois käsien päältä ja pyöritellä ranteita. Mä jatkan vielä konttausasennosta ja sit tehdään, jos mä saan mun mattoni takaisin. Ja sit tehdään yksi mun lempisarjoista, niin vähän venytellään sieltä pohkeita, selkää. Ja vatsan puolta ja lantion seutua. Ja jätä siitä sarjasta sitten joku osa pois, jos tuntuu siltä, että kaikki liikkeet ei sovi sulle. Musta tuntuu, että tässä kohtaa on hyvä hetki hörpätä. Eli hörppää, jos haluat hörpätä. Mm.
No niin, konttausasento. Hae se oikein hyvä lapatuki sieltä uudestaan. Tee muutama pyöräselkä, notkoselkä. Jätä keskelle, koukista nilkat, käännä varpaat, alennusta polvet irti lattiasta, työnnä rintakehää kohti varpaita, oot täällä hetki. Voit venyttää pohkeita, voit koukistella polvia vuorotellen, tai sitten voit painaa sieltä rintakehää kohti varpaita ja löysätä. Ja palauta takaisin konttausasentoon, suorista nilkat, kävele käsillä eteenpäin, tuo lantiota kohti lattiaa, katse eteen. Ja sitten viet painon taakse, kädet jää pitkälle eteen. Voit joko istahtaa kantapäitten päälle tai jättää sieltä vähän ylemmäs niin, että saat käsivarsiin ja yläselkää venytystä.